Niin, tervetuloa pointtaa klikkaa pelaa pariin. Viimeistä kertaa nyt sitten sitä Urkua Mastersia. Kyllä. Viimeksi oli jo vähän ajatus, että viime kertaa sulla on viimeinen, mutta ei se nyt ollut, että se on tämä kerta, kun mennään loppupomoa, eli Samatraa uhmaamaan. Eikä pelkästään uhmaamaan, vaan vetämään turpiin, niin että soi. Kyllä, nyt ei käytetäkään mukavaruutta, mennään perinteisellä. Kyllä. Saahan kuunnellaan vielä viimeiset kerrat. Nuottajärve. Renkutuksia, jotka on oikein toimivia. Jotain, kyllä se kertoo, että tähän biisiin on vieläkään kyllästy. Ei tähän kyllästy. Ei, ja pelin musat on muutenkin kyllä on aivan huippuluokkaa, niin kuin se nyt on todettu jo. Kyllä. Lukuiset kerrat. Löytää itsensä harhailemassa kesäyöstä tuolla. Kyllä. Oudossa galaksissa, niin rupeaa soimaan päässä kummasti. Kyllä. Joo. Tämä on ollut hauska ja mukava matka. Tämä oli, idea syntyi ihan niin kuin vähän sillä lailla, että no, pelataanko vähän aikaa? Puoli vuotta. No, tässä on mennyt nyt. Mennyt ihan puolta vuotta. Heinä, elo, syys, lokakuuta ollaan jo puolessa välissä kohta. Nyt ollaan marraskuuta puolivälissä. Niin ollaan. Sä oot ollut talviunilla. No idea. Joo. Joo. Onhan tässä nyt vetästy mutkia suoraksi, tavallaan kun on tietänyt niin helvetisti etukäteen. Totta joo, ja muutamia keskusteluja ollaan käyty lyhyen kaavan mukaan. Niin, kyllähän esimerkiksi se Melnormeiltahan löytyy paljon historiaa. Kyllä. Menee varmaan puoli tuntia, jos ne kaikki kyllä kuuntelis. Ja tässä on nytkin ollut aika hemmetisti keskustelua, mutta kyllä sitä varmaan, niin kuin, varmaan jos nyt 2/3 niin jäljellä, mitä ei ole puhuttu, niin ei sit kauhean kauas me totuudesta. Ehkä puolet. Voisi olla, että puolet on jäänyt sille. Nyt meillä on aika monta täplää perässä ja me taidetaan tietää, ketä ne on. Katsotaanpas varsin tuo karttaa. Joo. Jep, me ollaan kyllä niin keskellä kuin voi olla, että täällä on kunnon rähinät menossa. Eli nyt lähdetään hyökkäämään Samatra Battle Stationin kimppuun, niin ensin käytetään Talking Pettiä vähän harhautuksena ja sit syöksetään kimppuun kuin sikalimppuun ja räjätetään pommia. Joo. Näin. Niin kuin nämä jutut nyt yleensä menee. Niin kuin nämä menee, tuppaa menemään. Ai jumalauta. Joku voisi sanoa, että tuossa on muutama Urkuani ja Kohrahi vetää toisiaan käkättimään. Nyt kaivetaan ruumasta. Puhuva Petti. Puhuva pää. I sense the presence of my ancient slaves. It is time, Captain. What now, Diniari? Oh, gosh, gee, I don't know. Let's just sit here and talk a while and ignore those thousands of dreadnoughts that are gonna cream us in a few seconds. Cream us? Confused. I'm scared, Diniari. What if it doesn't work? My species have waited 200 centuries for this moment, so stop blubbering. Let's get to work. Ommi. Play your powers. Okay, now, whatever you do, once I've started, don't leave the star system. We've only got one chance at this. Let's make it good. Here I go. Oh. Oh. Ah, no niin. Ne lähti helvetti. Kamera vähän edessä. Ei se pahasti ole. Siellä se Samatra kiertää. Ai jumalauti. Tähän vielä viimeinen save. Viimeinen save. Katsotaan, kun monelakko kerralla saa hata. Mamatran kimppu. Viimeinen kerta niin lentää navigaattori. Joo, navigaattori pihalle. Se ei siitä. Niin. No niin. Tätis tähän vielä vähän, että pitää viimeisen. Kukua minä yrjöttää. Lonkerot erittävät. Kyllä. Thousand evil thoughts. And I have located the source of these fetid emanations. They come from aboard your vessel. Teidän vesselinne. Foolish renegade human. Why have you come here? All that you have found is your inevitable
punishment. You may not approach the ancient Sumatra, the symbol of Urquan dominance. Your presence here is further violation of the slave laws, which your species have already violated so flagrantly. We cannot tolerate such insubordination. Your species penalty shall be annihilation. Se oli siinä. Se oli siinä. Ei neuvotteluita, vaan ilmoitusluonto, että sut hävitetään. Millähän mä lähettäis? Mä näkisin, että otetaisiko Utvikilla ensin? Kokeillaan Utvikilla. Nyt me ei lasketa enää kuolleita, koska tota niin... Mitä kävi? Mitä kävi? Painoinko vahingossa... pakonäppäintä. Löyksikö mä spacea? Joo, löytyy. No niin, jotain hassua. Ei auttanut. Ei. Yksi heltti sitä meni. Ai saakeli. No, otetaanko mikkihiirit nyt sit tossa? Ai spathit vielä? Kyllä. No niin. Rut. Oho. Kova. Oi jumalauta. Pathian tekee... Ei. Tohon ei ole varaa. Ai ai ai. Hyvä. Aika tarkka. Bruit. Kato. Ui! Ei! Just näin. Hyvä wuffi. Taisi jäädä sul viimeiseksi teoksi wuffi. Kuka nyt on pelkuri? Niin. Auts. Kyllä. Kohra. Pistetään vielä toinen. Toinen. Surman suu. Aika jees. No on kuitenkin aika hitaita noin paukut sillä, että kyllä. Karku ajaa. Tekee hirvittävää jälkeä, mutta... Niin tekee meidän persohjukset. Niin tekee. Muutaman tunnin laukoon. Niin. Eihän kohtuu kantama näissä. On. Tää on hirvittävä alus tää. Pitäisikö nää ajattaa siihen planeetta? Ei, toihan tappaa ne. Hyvin muuten pyyhkii toi ohjus noin. Huomenta, Spathi. Hyvin pyyhkii. Au. Brut. Tämä on kuule sellainen juttu urkuaan, että tää tulee kohta bleksiin. Mä muistelisin, että tällä Spathilla on tosi vaikea osua siihen niihin Sumatran suojakilpimoduleihin, niin nää on hyvä käyttää tässä vaiheessa. Oho! Ai. Ui, törmäskö meilläkin? Tuli kamerata. Kun ne jättää noita yllätyksiä tonne lojumaan, niin... Miks mä päästän? Kuita. Ja mut on pidemmälle niitä. Totta. Ei sen tarvi, kun mä mennään niin. Saanko mä hei kuule yhden... Kokeile vaan. Yhden tota niin... Oliko se Shift ja Enteri vai mitkä sulla oli? Enteristä ampuu, Shiftistä on rikososa. Mä taas kokeilen tolla meidän diplomaattialus Vuulla. Kuka ei voi sanoa, etteikö ihmiset olisi ollut mukana.
tekemässä omaa osaansa. Come on, come on! Mm. Nyt jos tuli urkua, niin voisit pyyhkiä noilla... Joo. Defensa. Paitsi... Defensa. Ei ehtinyt kissaa sanoa. Ei kerinnyt. Voi voi. Tuo on niin hidas kiihtyä toi niin Birdling, no. Että... No, sit meillä olisi näitä. Jemmerit kehii. Kuka vaan? No ei vaan mitään. Aika pahaa jälkeä teki, mutta... Nyt pitäisi olla vissiin vaan enää yksi urkuani ja yksi kohora. Ai, se oli paha. Oli paha. Meillä on nyt 6 shimmeria. Mikkihiiri otti pleksiä, mutta... Hurjaa vauhtia tää on tuo asessu. Kyllä. Oh. Diu di di diu diu. Greetings, human friend. Ooh. We know you're about to be attacking the Sarmatra and probably don't like being interrupted, but we have important news. The rebellion is won. We are victorious. We have pulled the Veep Neep Harpy Queen and her cronies from the High Perch, and better yet, we have found a new queen. A kiitos. Queen who will unite the clans in peace and harmony as never before. You will never guess who it is, Captain. A big gunk, yes, it is true. They survived their absorption into our culture and are now providing us with insights into ourselves we never dreamed of. We only thought we were being happy birds of prey. Kuhmut noiden otsassa on. Our new queen's name is Breaking Gardy the First, and her first command was to rush here and bring you these ships. Terminators and Pakunk Furies. No, Captain, together we can attack the Sarmatra. No, yes. Tuli ihan hyvä. 2 Terminaattoria. 3 Terminaattoria ja 3 kunkkia. Huhhuh. Nyt mä luovutan taas puikot teikäläiselle. Okei, pitäisiköhän meidän lyö kuitenkin tosta yksi save vielä. Ihan vaan sen takia, ettei me saveoten. Täskohan se olisi kyllä legendas. On verran, voiko tämänkin kanssa jutella? Lopetellaan jo. Okei, human. You made it past the Sarmatra's guards. Now you can attack the vessel itself. So listen closely. The Sarmatra is protected by a thick shell of used asteroids reinforced with a weak stasis field. You'll never break through that. The only opening through the asteroid shield is covered with a powerful force screen. One touch of that screen, you're history, Captain. To destroy the Sarmatra, you'll have to destroy the shield generators embedded in the asteroid shell. To drop the force screen, you'll have to destroy all 8 of them. When the screen is down, bring in your flagship, move into the asteroid shell, and then press the big red button on your controls. That starts the detonation sequence. Your escape pod will eject automatically. Just hope you're far enough away before that ship blows. Okay, human, this is it. The last battle. Your toivottavasti ne mahtuu 50 henkeä sinne pakokapseliin. No, aivan totta muuten. Why you ask? Because I'm locked in here, you idiot! Get me out! Help! Help! Joo, millähän mä aloitan? Woodstock kunkilla, niin vähän arvioidaan. Ai niin, tuota tulee noita. Mä en oikein muista, miten noin toi. Wimp, oho. Fool, moron, idiot, stupid, dummy, moron, baby, jerk, fool, loser, worm, fool. Anteeksi, katso. Rumia sanoja tulee. Joo. Halleluja. Ei ollut halleluja. Ei tullut hallet. No, käytetään nää ensin. Niin joo. Jos saa Dodo. Worm. Vähän saas osumaan noihin suojaan. Ne vaatii aika paljon rankasua. Mut se rankasua on ihan eri mittasuhteessa niin. Sitten kun... Ottaa kovemmat tykit käyttää. Juu, sitten kun jehatti pääsee niin lähimatkasta kurmoottaan. Tämä on kyllä hiton nopea alus. Oh.
kääntyy niin nopeasti, että... Eikö me yksi kohraahi hävitetty tällä punkilla jossain kohdassa? Uua! Noin hepparainen. Olis pitänyt jatkaa tuossa samaa reittiä. No. No. Oi, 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 oi. No niin, ei tullut halleluji. Terminator kehi. Ai saatana. Mitä noin on? Suojakentät. Pystyks noita ets tuohon? Suojakentät. Kät. No, hyvä. Yes. Vittu, mä taisin päästä karkkuun. Ei pääse, ei. Yhtäkään ei ole vielä saatu tuhottua. Ei. Elä mennä siihen. Ai saatana. Siis, ai jumalauta. Tässähän pitää olla tosi nopeita aluksia, että noita pääsis karkkuun. Mikki hiiri. Ei jumalauta. Ei pääse lähellekään. Kyllä pitää nyt joku... Joku taktiikka pitää kehitellä. Ja kyllä sen tuhoa, mutta... Meille... Ei. Ouch. Ei ole saatu yhtään tuhottua vielä. Se on vähän huonompi homma. Meni. Toinen, hyvä. Kolmoskin. Ah, niin meni sama, joo. Ja mikit vissiin kävi sen kimppuun sitten vaan. Okei, nyt toi on ihan... Saakeli. Nopeasti tää latautuu. Tosta toi yksi, sit toi nää 13. Yes. Yes. Chen yes. Chen yes. Tää on näin. Nää ei mitään nopeita vehkeitä. Ei todellakaan. Nyt on hyvä. Yes. Käännä, ei sinne, ei sinne, ei sinne. Vielä viimeinen. Ei. Joi. Nyt jos ton... Perkele. Hitto, noi on älyttömiä, kun noi tökkää tolleen. Oh. Voi jumala, oot viimeinen. Mut toisaalta joku se yks enää jäljellä ja sit sen ei jälkeen. Ei oo enää kuin yks. Ja se on... Noin, se on siinä. Sitten flagship-peli. Tuhotaan tää tohon nyt. Yksi Jennery menee kertomaan tarinaa. Noniin. Huhhuh, sitten tämä vaan. Tää on paljon ketterämpi tää muuten kuin noi Jermit. Joo. Nyt mennään luukusta sisään. Ai. Ui. Au. Ui. Ui. Onneksi tää on nopea. Eikö sun pyssy? Onhan mulla pyssykin. Otta mulla pyssy. Sitten luukusta sisään. Noi. Kaboom, fladam. Kaikki 50, tai en tiedä monta tonne nyt mahtui sitten sisään henkilökuntaa. On se aika nuori mies tää kapteeni kyllä. Oh. Ooh yeah.
No niin. Mikä toi on toi bulke tossa tuolla äijällä? Onko polvi? Hope so. Throbbed the secret glow. Pakko näkyy Florida tuolla, että jenkin tunnistaa ton maan valoksi. Totta hemmetis, joo. America first. America first. Tulee vähän Lady Gaga mieleen tosta talannasta. Niin, ehkä noi umkahit rakentaa sille sellaisen lihapuvun. Joo. Elävän lihapuvun. Juh. Siitä tuli kapteeni Stubing lennonlaivasta tästä mun kapteenaan tästä. Kyllä. En ole yhtään sinisilmä lapsi. Ei joo. Mutta ukki. Se oli semmoinen. Se oli siinä. Kiitoksia. Kiitoksia. Kapteeni Antille ja se tuli tässä nyt sitten sodittua loppuun. Joo, viimeisellä aluksella saatiin suojakilvet alas. Jouni Aivaks. Vaihdetaan tosta pikkusen vinkkeliä. Noin. No niin, lopputekstit rullaa. Kyllä. Mitä jäi käteen? Niin, tämähän nyt oli tämmönen läpipelu. Tämä oli läpipelu ja mulle tää oli ihan ihka ensimmäinen läpipelu tästä kyseisestä pelistä ikinä. Joo, mulla oli kolmas tänään. Hello again, heroic niin. Voi olla, että muutama vuosi menee ennen kuin taas seuraavan kerran pelaa, mutta kyllä tätä pelaile. Tää on semmonen rento, että kun vaikka aikaisemmin pelannut, niin voisin... Tähän mä nyt valehtelin se 15 tuntia laittaa tähän. Paljonhan meillä meni yhteensä. No, mä teen tämmösen loppulaskelman, se lukee tässä jossain. Lasketaan nyt niinku kaikkien jaksojen kestot yhteen ja sitten siihen lisätään semmonen
2 minuuttia per jakso suurin piirtein leikattu oman tehtäväni. Särkiks ne taas sen? Särki. Ei jumalauta. Joo. Siis kyllä tää on yksi kaikkien aikojen niinku pelejä. Kyllä se vaan niinku tätä kattelee ja ihmettelee, niin yksinkertaisesti näin se vaan on. Kyllä, on se hyvä. Mun siis tällä läpipelulla niin mulle jotenkin nousi mun suosikeikseni ihan selkeästi toi Amiraali Zex. Joo, se on se ikimuistunen hahmo kyllä. Kova ukko, vähän iljettävä. Se oli, ja sitten noin, just nämä limalöllerit, eli siis, tai kun nämä lonkerolöllerit, nämä umgahit, joo. Ja sitten mun on pakko sanoa, että kyllä ehkä niinku pelihistorian yhdet parhaista pahiksista, eli siis ihan urkuanit. Molemmissa väreissä. Kyllä molemmissa, mutta ennen kaikkea vihreät, niin mä jotenkin niinku, mä dikkaan niistä. Niissä on jotain semmoista niinku, jotain sellaista niinku uhkaavuutta ja sit semmoista niinku järkiperäisyyttä siinä niiden toiminnassa, että se vaan jotenkin toimii itselle erityisen hyvin. Nää unettavat herrasmiehet, niin no, ei tässä oikein siis oo sellaisia niinku varsinaisia huonoja rotuja. Ei just. Tuohon on kirjoitettu kuitenkin, niin kaikilla on jotain semmoista niin. Niin omaperäisyyttä silleen siinä jutussa, että en tiedä, tulisiko mieleen mitään semmoisia. Niin siis tämä on kokonaisuutena, kyllähän tässä on niin kuin, että tässä on semmoista seikkailupelimäisyyttä, että ratkotaan niin kuin, etsitään esineitä, joita pitää yhdistellä ja jutella eri hahmoille ja sitten räiskintoja. Tämäkin on semmoinen, vähän niin kuin tuo Dune 1, niin semmoinen hybridi. Joo. Peli, mistä on niin kuin vaikeasta varsinaista genreä sanoa. Sanotaanko, että mielenkiintoisia kokeiluja molemmat ja yllättäen niitä ei ole niin kuin kopioitu kovin paljon. Ei, kyllä nämä on kerralla osu niin kuin maaliin siinä mielessä. Että se täytyisi ehkä vähän, siis olemme kokeillut sitä Star Control 3, mutta se oli jotenkin niin halpa. Niin. Se oli siis ilmeisesti jonkinlainen arvostelumenestys jossain määrin aikanaan ilmestyessään, mutta fanit ei ole oikein tainnut siitä tykätä. Joo, jos ymmärsin, niin se myi kuitenkin ihan kohtuu hyvin. Että niin. Mutta sitten vaan ehkä näiden aikaa alkoi olla ohitte, että tämä tuli vuonna 92 ja jatko-osas nyt en ole ihan varma, mutta pari vuotta myöhemmin. On joo, ja sitten kun ajattelee sitä aikaa PC-maailmassa, niin se piti olla 3D:tä tai full motion video sitten, niin, että kellekään kelpas. Niin. Enkä puhu välttämättä tästä pelaajista, vaan niinku markkinointi. Niin, aivan. Muodit muuttu. Seikkailupelit yritti Sierran johdolla vähän niinku saada näitä Gabriel Knight 2 ja Fantasmakoriat ja nää tuli, mutta se oli vähän sitä ripistelyä. Joo, ja kohdassa. Ajatellaan joskus 94-95, niin olisi aika vaikea ollut hypermeleillä myötä peliä enää. Niin, että kyllä se oli, siis vaikka se tosiaankin niin kuin oli jo, niin kuin siinä oli sitä 3D-efektiä, että sehän oli vähän sellaiset niin kuin ylävinkkelistä tavallaan. Vale-isometrinen. Niin, semmoinen. Mutta niin, kyllähän se oli vanhentunutta pelaamista siinä vaiheessa, kun Doomit ja kumppanit oli tullut läpi. Se, mikä niin kuin itku- ja poruosastolla, mihin nyt kiinnitin huomioon, kun pelasi tätä, niin minkä takia ne tuossa lopussa edes näyttää tuota omaa kapteenia? Sitä ei näy peliaikana missään, sitä ei millään tavalla niin kuin oteta niin kuin, että minkä näköinen se on, tai onko se edes ihminen? No kyllä se ihmisyyshän se siinä jotenkin, mutta että siis se, että sä projisoit siihen itsesi, mutta sitten lopuksi niin, onkin tuommoinen. Niin, ja sitä ei tosiaan ole edes alkudemossa, niin. eikä tälleen. Että se esimerkiksi, niin kuin, jos tehtäisiin täysverinen jatko-osa tälle, niin se antaisi ihan erilaiset mahikset niin kuin vääntää vaikka hahmon siitä kapteenista, jolla olisi valittavia ominaisuuksia.
kun tässä kakkosessa ei olisi sitä sen, niin kuin, no esimerkiksi sukupuolta ja näin. Niin. Nämä on taas semmoisia, että näistähän voi vääntää vaikka mitä ja vaikka miltä suunnalta, mutta... Niin, ja voi se aina retkonnata vähän se. Joo, mutta... Jos, niin. Kun suhteessa tähän muuhun peliin, kun sitä ei tosiaan näytetä tuota kapteenia missään niinpä, vaiheessa. Niinpä, se naama ei ole missään ruudun alareunassa edes niin kuin siinä tappeluruudun niin kuin meleessä. Mutta joo, tosiaan jos nämä... Tosiaan se jatko-osan, onko se nyt Stardock? Eikö ei Stardock ole, niin mä oon se uuden, eli Toys for Bob, niin jos nämä nyt sitten tekee sen jatko-osan, niin olen kyllä varmasti ensimmäisten joukossa ainakin tsekkaamassa, millainen se on. Kyllä. Mielenkiintoista. Tietysti toivotaan, että nämä saisi sitä pelattavuudelta ja juonekuljetukselta niin hyvää, että se jaksaisi pelata ja ei tarvitsisi mistään spoilereista lukee juonta, että kun sehän tässä kaikkia varmasti kiinnostaa, että miten ne on niin kuin alkuperäiset tekijät jatkanut tuota juonta. Kyllä. Mitä sitten kävi. Aivan, ja kyllä. Kyllä ja mitä kaikki erotuja tulee siihen. Varovainen veikkaus on kyllä, että se liittyy niihin Rainbow Worldeihin jotenkin, kun se on tässä niin kuin pohjustettu, siinä että ne nuolet vähän, näyttää joo. Sinne nurkkaukseen. Ja... Vaan siis kolmosessahan niin kuin... Nehän lähtee sinne toiseen galaksiin, muistaakseni, tai johonkin toiseen sektoriin, ja siellä on ihan uudet rodut vastassa, ja nämä pitää jotenkin kasata näiden linjaukset. Ja se on hassu, että Urquanit ja Kohrahit on sun liittolaisia siinä sitten. Joo. Niin. Täytyisi ehkä siihenkin vähän perehtyä. Mutta ainakin meikäläisen osalta nyt Star Controlit ja Urquanit on nyt vähäksi aikaa taputeltu. Ehkä jossain vaiheessa lisää niistä. Ja, pointtia klikkaa pelaa tulee varmasti palaamaan toisissa merkeissä. Mikä se peli sitten tulee olemaankaan, niin se selviää sitten, kun on sen aika. Kyllä. Mutta tässä vaiheessa kiitokset Esa vielä uudemman kerran. Teille. Ja teille. Ennen kaikkea teille hauskoista kommenteista, ja, jotka olette meidän tätä seikkailua seurannut, niin on ollut aina ilo ja ihanuus lukea kommentteja. Jättäkää ihmeessä lisää niitä. Ja ehdotuksia voi jättää myöskin, että mikä peli olisi semmoinen kiva jatkumo tälle. Mutta tässä vaiheessa ei muuta kuin tämä on pointti ja klikkaa pelaa. Urquan Masters päättyy tähän. Kiitokset. Heip. Heip.